No niin, tehdäänpäs taas energiajuomatestiä. Energy Drink Fizz Extra Dry. Se ei välttämättä näy kovin hyvin tuohon ruutuun, mutta edelleen Kehä Ykkösen laidalla. Mitäs tässä on tehoprosentit? 4,7. Otetaanpas. Noin. Ja se hapokkuus haisee enää tässä vaiheessa. No niin, katsotaan. Siinä on semmonen omenan maku. Omenan viini tulee oikeastaan mieleen. Tää ei ole niin hirveän hapokasta ole. Se aikaisempi oli hapokkaampaa kuin tämä. Että tää on hyvä omenan maku. Pikkasen semmonen joku keinotekoinen maku siinä on kanssa. Että en tiedä, että maistetaan taas kuule. On vähän lämmin, niin voi johtua siitäkin, että edelliselle uneen antaa muuten arvosanan, että sille Olvin kultalonkerolle niin 3/5. Aika kallistahan se on. Ja tietenkin, ja rupesi röystäyttää aika tavalla, niin siitä kans pikkasen miinusta. Vaikka maku oli sinänsä hyvä. Fizzin Dry, tää onkin vähän kimurantimpi. Samaa hintaluokkaa tää on. En tiedä. Vaikuttaisiko se lämpö niin paljon siihen, että vaikea sanoa. Otetaan taas. Olen ihan pimeässä nyt, että mitä tässä selostaa. Me tuli tänne syvänteiseen notkoon. Tässä ei näytä olevan katuvaloja. Mutta että olkaa huoleti, toi Kehä Ykkönen on niin kaukana, että en tiedä, jos joku oikein kova, niin ehkä se voisi lennähtää tänne. Mutta että enpä tiedä siitä. Tuolla niitä valoja näkyy. Että jaa. Voisiko ihan 2/5 tää jättää kylmäksi, vaikka on lämmintä. Erittäin hankala pala. Joo. Pitää nyt miettiä. Onpa pimeää muuten. Näettekö te mitä enää? Kävin kusella tuolla ja astuin koiran paskaa. Että kusella käy ja paskaa saa. Ihan tosi juttu. Ajattelin, että mikä sinne jalkaa takertui kiinni. Sitten huljuttelin tuolla lumihangessa koipääni, niin kyllä se siitä. Joo, no ehkä 3/5 kuitenkin vois nostaa, että tulepa pimeä. Tuossa oli mäki, niin takia huohottaa tässä. Mutta muistetaan vielä. Semmonen juoma.